varmaan syvät resurssit ainakin käytössä. Mm, ehdottomasti. Joo. Aikaa, tiloja. Mm. Tilat on tärkeä. Mm. Joo. Hyvät tilat. Mm. Sisäilma. Mm. Joo. On riittävästi henkilökuntaa ja muuta, että jää niin kuin aikaa. Mm. Aikaa sille potilaalle. Mm, koulutusta. Mm. Sille olisi ja. Aikaa. Ja sitten just ehkä niin kuin jopa lyhyemmät päivät. Et kun mä oon ainakin huomannut lähihoitajissa muissa, että sit se alkaa se työn laatu heikkenemään, mitä enemmän sä käyt, mitä rankempi työviikko. Kyllä. Ja mä tiedän, ehkä se laadun vastuu siirtäminen vielä enemmän niin kuin se työntekijälle tietyllä tapaa, että se vapauttaa sitä hänen työnkuvaa, mutta lisää sitä vastuuta myös siihen, että sä niin kuin tavallaan itse tuotat sitä palvelua ja muuta. Ja niin kuin, se ei ole niin esimiesjohtoista välttämättä, että sulla on niin kuin hyvät eväät. Niin, mutta musta tuntuu, että sitten tarvitsisi olla vain isommat palkat. No niin. Että ihmiset olisi tosiaan ottaisi vastuun ja tuottaisi sitä vaarallista työtä. Niin se. Niin se, että saisi vaikuttaa itse siihen niin. Työn sisältöön. Niin, niin. Se, no just siihen vähän niin pyrin. Mä nostaisin henkilöstön määrää. Mm. Se on niin kuin ehkä isoin asia, että enemmän resursseja. Ja myös niinku koulutuksia henkilöstölle, ja että siihen pitäisi kyllä panostaa. Joo. Se jatkuva kiire ja semmoinen, että sä et ehdi edes vettä juoda tilkkaavaa tai saatika pitää yhtäkään lounastaukoa, niin kyllähän se nyt rokottaa siitä hoidon laadustakin ja plus sitten hoitajan niinku oma terveys. Niin, sepä se. Eli kaikilla olisi aikaa ottaa ihan chillisti ja juoda vettä ja syödä lounas jonkun. Se olisi unelma. Niin, koska se, että me mikä se on se lähtökohta? Me halutaan hoitaa hyvin, me halutaan tehdä meidän asiat ja työn hyvin. Niin se, että me tarvitaan siihen aikaa. Mutta se perustahan heti romahtaa siinä kohtaa, kun meillä ei ole aikaa. Mm. Että hoitajamitoitusta siihen pitäisi saada lisää. Ja sitten varmasti. Ja just se, että sanotaan ne asiat suoraan, ettei juoruilla toisesta työntekijöistä. Jos jonkun työtavassa on jotain kyseenalaista tai ei miellytä, niin niistä asioista voi keskustella niin kuin ihan päin naamaa, tietenkin ystävällisellä tavalla. Mutta just se, että puhutaan oikeasti. Olen törmännyt tähän myös opiskelijana, että kuuntelen vierestä, kun muut puhuu toisista pahaa. Niin, oltaisiin avoimia. Niin. Ja varmasti, kun olisi enemmän resursseja, niin sitten jotenkin stressi vähenisi. Mm. Ei olisi ihan niin kireisen ilmapiiri, niin olisi niin kuin siinäkin hyötyä. Kyllä. Ja mun mielestä se olisi niin unelma, että se työ, kun meillä olisi aikaa tehdä ne asiat, mitä me halutaan ja mitä meidän pitää tehdä, niin silloin myöskin se on mielekästä se työnteko. Mm. Koska äkkiä sitten, kun meillä on kauhean kiire, meille tulee stressi, sitten me ollaan ihan työpäivän jälkeen silleen, että vitsi, mä kerron tehdä sitä, ja sitten on ihan huono fiilis sen työpäivän jälkeen. Mm. Niin musta olisi ihanaa, että kotiin aina kun menee, niin sitten olisi silleen, vitsi, oli niin kiva työpäivä. Mm. Ja se työ antaa sulle, koska toi työ oikeasti se antaa, mutta se rokottaa, jos meillä ei ole aikaa tehdä sitä. Niin. Ja aika lähtee myös niin kuin samalla pois siitä potilaiden kanssa olemisesta. Niin. Että siinä kun ehtisi edes 5 minuuttia enemmän niin kuin olla ja keskustella ja käydä vaikka päivän tapahtumilla, niin sekin olisi paljon, mutta aina jos sitäkään. Niinpä. Koska monesti asiakkaat on tosi kiitollisia siitä, jos sä jäät vähän juttelemaan ja sitten on silleen, että ei vitsi. Ihanaa oli jutella ja siihen saisi kohdattu ihmiset ihmisenä, eikä silleen vaan, että toi on vaan yksi nimi mun listalla ja nyt viivas yli se on tehty ja sitten seuraavaan. Niin, to-do-listaa vaan eteenpäin. Sepä se. Ja tietenkin sitten palkkauksesta varmasti, että et ehkä voisi olla vähän parempi palkkaus tai ehkä parempia lisiä. Mutta no, kaikki on varmaan samaa mieltä. Niin. Lisää palkkaa, kiitos. Niin. Joo, mun mielestä. Musta tuntuu, että kaikki ei ymmärrä, että miten niinku raskasta meidän työ on henkisesti ja fyysisesti, niin pitäisi sitten saada joku vielä niinku raskaan työn korvaus tai joku niinku. Kyllä. Kannatan. Joo. Ja sitten mun mielestä se, että me saataisiin toteuttaa myös itteemme, esimerkiksi se, että kiinnitettäisiin huomioon vaikka ihan tämmöinen meidän elintapoihin, urheiluravinto, se, että meillä on työssä, meillä on hektistä ja näin poispäin, mutta se, että me keretään syödä
me keretään huomioida se, että onhan paljon kaikkia ergonomiakoulutuksia ja tämmöisiä, mutta jos ne on koulutuksia siellä täällä, niin eipä se tarkoita sitä, että me handlataan se homma sitten siellä käytännössä. Ja ylipäätänsä, että olisi ehkä mahdollisuus niin kuin toteuttaa ja ylipäätänsä tehdä tämmöistä aktiivista jotain, ehkä taukojumppia tai muita, en tiedä. Ajatteleksi, niin kuin, että just työajan sisällä niin näin taukojumpat tai... Niin, koska useastihan työnantajat tarjoaa jotain kulttuuriseteleitä tai salijäsenyyksiä ja tämmöisiä, mitkä tapahtuu vapaa-ajalla. Mut sit se, että voisiko mahdollisuus jotenkin siellä töissä, koska se, että sä oot töissä 1/3 sun päivästä, se on iso osa. Mun mielestä on tärkeää, että siellä myös kiinnitettäisiin huomioon niihin suomiin elintapoihin. Ja eikö se siinä poliiseilla ole, niinhän mun mielestä työaikaan sisältyy, että ne saa käydä kuntosalilla ja pitää niinku huolta siitä kunnosta, niin miksei hoitajille? Ensihoitajilla on se, että ne saa. No niin, mutta kaikille. Mm. Ihan yhtä lailla me tehdään siellä niinku, no vaikka vuodeosastoilla, niin kaikki käännyt, siirrot, onhan ne niinku fyysisestikin kuormittavia, niin kyllä nyt pitäisi sit hoitajienkin huolehtia siitä omasta vartalosta. Niin, ja ylipäätänsä kunnosta. Niin.